Tervetuloa taas mukaan tähän meidän syvän luotaukseen. Tämä on nyt se 20. ja itse asiassa viimeinen osa tätä sosiaalilääketieteen kokonaisuutta. Niin se on. Tämä on suunniteltu just sua varten tukemaan valmistautumista siihen Suomen laillistamisprosessin lääketieteen tutkintokokeeseen. Ja tänään me pureudutaan yhteen lakiin, joka on ammattilaisena sulle Suomessa ihan keskiössä, eli lastensuojelulakiin. Joo, aivan. Käydään sen pääkohdat läpi, silleen selkeästi ja käytännönläheisesti. Juuri näin. Ja tämän lain tunteminen on siis todella tärkeää. Se asettaa aika merkittäviäkin velvollisuuksia just sulle terveydenhuollon ammattilaisena. Kyllä. Mennään siis kiinni siihen, mitä sun tarvitsee tästä tietää. Joo. Aloitetaan ihan siitä perusajatuksesta, eli mikä tämän lain perimmäinen tarkoitus oikein on. Sen perusidea on aika selkeä. Joo, se on se lapsen oikeus turvalliseen kasvuun ja kehitykseen. Just. Ja siihen erityisen suojeluun. Just niin. Ja toki se ensisijainen vastuu lapsen hyvinvoinnista on aina vanhemmilla, huoltajilla. Totta kai. Mutta laki luo ne puitteet. Ja sen turvaverkon. Aivan. Ja se laki korostaa sitä lapsen etua niin kuin monella eri tavalla. Se ei ole vain joku yksi lause paperilla. Joo. Vaan keskiössä on se lapsen tasapainoinen kehitys ja hyvinvointi. Ja siihen liittyy tosi olennaisesti myös ne jatkuvat ja turvalliset ihmissuhteet, niiden merkitys. Eli ei pelkästään se fyysinen turva, vaan myös se emotionaalinen ja sosiaalinen puoli. Nimenomaan. Laki takaa myös mahdollisuuden ymmärrykseen ja hellyyteen sekä siihen iän ja kehitystason mukaiseen valvontaan ja huolenpitoon. Kyllä. Kuulostaa, että lapsen kokonaisvaltainen hyvinvointi on ajatuksen ytimessä. Ehdottomasti. Siihen kuuluu myös oikeus turvalliseen kasvuympäristöön ja se ehdoton oikeus ruumiilliseen ja henkiseen koskemattomuuteen. Tärkeä pointti. Väkivalta ei ole koskaan hyväksyttävää. Aivan. Ja sitten on tärkeää huomioida lapsen oma tausta, kieli, kulttuuri, uskonto. Ne pitää ottaa huomioon. Joo, just ne kielelliset, kulttuuriset ja uskonnolliset juuret. Kyllä. Ja laki katsoo myös eteenpäin, eli tukee lapsen itsenäistymistä ja sitä vastuullisuuteen kasvamista. Juuri niin. Yksi asia, mikä nousee usein esiin ja on varmasti sullekin siellä työssään relevantti, on se lapsen oikeus osallistua ja tulla kuulluksi omissa asioissaan. Miten laki tämän määrittelee? Se on tosi tärkeä periaate. Laissa sanotaan ihan selvästi, että lapselle, eli siis alle 18-vuotiaalle, pitää turvata se oikeus saada tietoa häntä koskevasta lastensuojeluasiasta ja ilmaista oma mielipide. Okei. Ja tämä täytyy tehdä tavalla, joka vastaa just sen lapsen ikää ja kehitystasoa. Hyvin nuorenkin lapsen näkemystä pitää selvittää sopivin keinoin. Eli se lapsen oma ääni on keskiössä. Joo. Ja laissa puhutaan muuten myös nuoresta, jolla tarkoitetaan siis 18-20-vuotiasta. Heillekin voidaan tarjota tiettyjä tukitoimia. Selvä. Mennään sitten siihen kohtaan, joka koskettaa sua terveydenhuollon ammattilaisena, ehkä kaikkein suorimmin. Eli se ilmoitusvelvollisuus. Tämä on asia, joka herättää usein kysymyksiä. Kyllä, ja on tosi hyvä ymmärtää se velvoittavuus, koska sulla, niin kuin muillakin terveydenhuollon ammattilaisilla ja monilla muillakin viranomaisilla, on lakisääteinen velvollisuus tehdä lastensuojeluilmoitus tietyissä tilanteissa. Eli jos siinä sun tehtävässä saat tietää lapsesta, jonka hoidon ja huolenpidon tarve tai kehitystä vaarantavat olosuhteet tai lapsen oma käytös. Joo. Vaatii mahdollisesti sitä lastensuojelun tarpeen selvittämistä. Niin, sun täytyy tehdä ilmoitus sosiaalihuoltoon. Ei ole vaihtoehtoa. Selvä. Ja tärkeä juttu on myös muistaa, että ne salassapitosäännökset ei estä tämän velvollisuuden täyttämistä. Okei, tämä on hyvä tarkennus. Eli se on siis velvollisuus toimia jo siinä vaiheessa, kun herää huoli. Ei vasta sitten, kun on ihan varmaa tietoa ongelmista. Juuri näin. Eli kynnys ilmoituksen tekemiselle on tarkoituksella matala. Kyllä, nimenomaan. Tarkoitus on varmistaa, että se mahdollinen avun tarve selvitetään ajoissa, ammattilaisten toimesta. Joo. Mutta terveydenhuollon rooli ei kuitenkaan pääty siihen ilmoituksen tekemiseen. Ei, niin. Vaan järjestelmä pitää myös tarjota lapselle ja perheelle sitä tarvittavaa asiantuntija-apua ja järjestää ne lapsen tarvitsemat tutkimukset ja hoidot.
Joo, tuo tukipuoli on tärkeä muistaa. Ja oliko niin, että laissa oli vielä erityinen maininta kiireellisyydestä joissain vakavissa tilanteissa? Kyllä. Ja tämä on äärimmäisen tärkeää. Jos herää epäily lapsen seksuaalisesta hyväksikäytöstä tai pahoinpitelystä, niin lapsen tarvitsemat palvelut ja sen asian selvittäminen on järjestettävä kiireellisesti, siis ihan ehdottoman vaatimus. Okei. Potilasturvallisuuden ja lapsen oikeuksien näkökulmasta. Selvä. Eli jos kiteytetään, lastensuojelulaki luo sen perustan lapsen oikeuksille Suomessa, ja se asettaa sulle terveydenhuollon ammattilaisena selkeän roolin ja velvollisuudet lasten suojelemiseksi. Juuri näin. Ja tämä keskustelu nyt päättää tämän sosiaalilääketieteen osuuden tässä sarjassa, joka tukee sun valmistautumista. Joo. Toivottavasti tämä selvensi näitä keskeisiä kohtia sulle. Kannattaa ehkä hetki miettiä, miten nämä periaatteet ja velvollisuudet ihan konkreettisesti näyttäytyy siinä sun tulevassa työssä potilaiden parissa. Hyvä pointti. Koska se syvempi ymmärrys auttaa sua toimimaan paitsi lain mukaan, myös eettisesti ja tehokkaasti, lasten ja perheiden parhaaksi. Aivan. Ja muistetaan sä siellä kuulolla, että jos joku asia jäi mietityttämään tai haluat jakaa ajatuksia, niin voit jättää kommentteja ja kysymyksiä tämän keskustelun alle sinne kommenttiosioon. Joo, ehdottomasti. Palaute on meille tosi tärkeää. Kyllä. Ja kiitos todella paljon mielenkiinnostasi koko tämän sosiaalilääketieteen sarjan ajan. Me toivotetaan sulle mitä parhainta onnea ja tsemppiä sinne tulevaan tutkintokokeeseen ja koko laillistamisprosessiin. Tsemppiä kovasti.